Herra Jumala. Nyt näkyy kyllä huokoset. Mutta joo, nyt ollaan menossa ammattipsykologille ja otetaan bussia. Bussipysäkille. Ehkä mä kuvaan tämmösen vähän niinku leikisti My Dayn. Olen viimeinkin saanut tämän puhelimen, missä on etukamera. Että mä ahistaa, että joku kuulee, kun mä puhun täällä itsekseni. Huuletkin näyttää kuivilta. Täältä minä näytän. Nyt tulee rekka. Terve. Mä olin niin soneessa bussissa, että mä unohdin painaa nappia, niin nyt mun pitää kävellä täältä mun oikeaan päämäärääni. Täällä vaan menee autoja ja tuuli puhisee. Mä en tiedä miten mä pääsen työmaitten läpi, kun tuossa on tämmönen työmaa helvetti mun edessä. Ammattipsykologi. Hän minulle psykoilee jonkun elämän suunnitelman. Voi helvetti, mä pelkään lokkeja. Okei, ei ne näköjään mua tapa. Anteeksi. Melkein kuule. Melkein kaadoin pyöräilijän. On kyllä hämmentävää, miten tarkka tää kamera on. Kaikki huokoset ja naamakarvat vaan kuule oikein siellä loistavat. Mun ammattipsykologi on tosi kiva ja se oikeesti mukavan auttavainen ja semmonen ymmärtäväinen ja minä pidän hänestä. Niin se hakee kyllä jättibussi. Äkkiä pois alta. No niin. Kohta mä oon perillä. Varmaan tosi hyvä kuva, kun mä oon tämmönen peruna. Peruna. Oi ihana, kohta tulee puihin lehet. Se tuottaa iloa minulle. Ai että. Kohta on kesä. Sielläkin on niin paljon nupukoita. Ihanaa. Mut joo, nyt mä menen sisälle. Joten hei hei. Tässä on päivän vaatetus. Oho. Jumpe, nyt meni liikaa. Kassi on lattialla. Tennarit. Nyt lähdetään mestarin herkkuun ostamaan wingsejä. Mä kävelen joku paskakasa yli. Mutta on kyllä yhdenlaista tämä elämä. Oi, juteltiin kyllä taas kaikenlaisista asioista. Ahistaa tämmösten miettiminen. Minä lyön itseni maahan. En tykkää. En tykkää yhtään. Joo, ehkä mun ei kannata tässä kuvata, kun hirveä hurina käy. Kuule mitään mä selitän edes. Juuri saavuin kotiin. Kohta pitää lähteä lapsen hakuun, koska kello on kohta sen verran, että pitää mennä. Testailen kameraa. Siellä vessassa. Valot pois vessasta. Mun pitäisi vaihtaa vaatteet päälle, että vähän mukavammissa vaatteissa lähden hakemaan se ukkelini sieltä. Missä ne on? Siellä. Wingsejä ostamaan. Niin. Minun pitää ne huuhella. Kanan siivet, wingsit, tällaiset. Tadaa! Minä alan niitä huuhtelemaan ja laittamaan tänne oottamaan sitten, kun minä tulen kotiin, niin sitten kuule syödään ruokaa. Oi, täällä on kuule wingsien kanssa fried ricea. Muun muassa. Mä ostin tämmösen hiusklipsun. Näkyyköhän se? Hirveän hieno on. Kävin H&M:llä. Olen halunnut tämmösen hopean hiusklipsun jo pitkän aikaa. Mitä vittu tossa? Haluan sen pois. Tässä on minun upea tämä kevätpöytäni, kun en viimeksi sitä kokonaan näyttänyt. Minun mielestä tämä on aivan upea. Ja täällä on kesän nenätontut. Kyllä kesälläkin voi nenätonttuja pitää, kyllä minun mielestäni ainakin. Nämä on tämmöisiä kesäisiä tonttuja, niin siellä on vielä yksi tommonen aivan ihana mansikkaveitikka. Toi on mun kevätalttari kokonaisuudessaan. Siellä hän taitaa tarvita vettä, herra jestas. Mutta joo, nyt. Ihan kun nuo samat banaanit olisi ollut siinä viime videokin tuossa pöydällä.
Ne on tuossa ihan melkeinpä samassa kohdassa. Mulla on taas tää tänään, kun mä luulen, että mulla niinku ei ole aikaa. Mut sit mulla on ihan vitusti aikaa. Vielä vartti, ennen kuin mä lähden hakemaan sitä apinaa. Täällä on upea ryijy. Minä rakastan ryijyjä. Nyt ollaan olohuoneessa. Olohuoneessa sohvalla istuskelen. Katselen hampaita. Mulla on ensi kuussa, eli toukokuussa, viisaudenhampaan poisto. Mikä jännittää. Vähäsen. Pelkään, että mitä hittoa. Tulenko kärsimään? Se selviää. Sitten silloin. Täällä on tämmösiä stressileukafinnejä, koko tuo leuka täynnä. No ei nyt sentään koko leuka täynnä. Niin kun tälleen kuvaa, niin on vaikea niin olla olematta tälleen kaksarina, mutta se siellä päällä. Se on siinä. Sun kaksari on kaveri. Jos kuvaan näin, sitten se ei näy niin pahasti. Ei kiinnosta, siellä se on ystävä. Ihana, kun viimeinkin sai minun lapseni. Lapseni ei yleensä ei pidä kanasta juurikaan, mutta jostain syystä se tykkää noista wingsseistä. Saatiin kanaruoka meidän elämään. Pikkuhiljaa laajennamme ruokavaliotamme. Koska minä en ryhdy. Minulla ei ole rahaa eikä aikaa semmoiseen, että minä rupeisin tekemään eri ruokavalioita tai semmoisia, että minä ja mies täällä syötäisiin jotain kanaa ja kalaa ja sitten lapsi syö ja mä en ryhdy siihen. Mä en jaksa. Apua, mä en ole kattonut paljon kelloa. Paljonko olet? 10 minuuttia vielä. Siis se kello on. Oi, kamala. Pitäisi pyykitkin kerätä pois. Kai minä olisin voinut tehdä jotain järkevääkin, kuin vaan istua tässä ja kuvata itteeni. Kun ei aina vaan jaksa olla niin järkevää, tehdä järkevästi, niin minä en nyt jaksa. Minä voin siivota noi pyykit vaikka pois sitten, kun lapsella on ruutuaika. Mä en tiedä, huomasitteko te siinä viime videossa, kun mulla oli tummemmat kulmakarvat, kun mä olin just värjännyt ne. Niin mulla alkaa tää väri lähteä pois. Niin pitää ostaa ensi kuussa kulmakarvaväriä, käydä ostamassa jostain sokkarilta tai jostakin. Mullahan on se, että mä kieltäydyn kultaisista asioista. Mä oon vaan hopeiden asioiden ystävä. Kaikki mitä koru ja kaikkia mitä on, niin ne on hopeita minulla. Mä en ala kultaiseen. Jotenkin musta tuntuu, että hopea sopii mulle paremmin, kun mä oon kalpea talven lapsi. Hopea sopii mulle paremmin, niin sitten halusin tämmöisen kultaisen hällisen, niin sitten se ihanasti mätsää tämä ja kaikki mun korut ja kaikki mitä on. Niin sitten mulla on hiuksissakin tommonen. Sormuksetkin on hopeita. Kaikki on hopeeta. Mä en suostu. Mä pelkään, jos mä ostan yhden kultaisen korun, niin menee kaikki pilalle. Joku vihreä valo on tuolla näytössä. Mikä olet? En tiedä. Nyt pitää alkaa kyllä laittamaan nyt kenkiä jalkaa. Hienot viikset. Mitä? Mikä pissalla? Nyt on aika pestä hampaat. Yhtäkkiä kamera kääntyy sivupäin. Ensin flossataan. Flossataan. Floss. Hammashahnaa. Hei, mä tarvin kyllä peilin. Lol. Mä tykkään aina käyttää tätä hammastahnaa tämän kanssa. Tälleenhän mä voisin tehdä. Ei, tälleen vaan. Mä yritän aina joka ilta lossata haahan. En tiedä, onko tää tylsää. I don't care. Mä tajusin, että ollaan ollut sille semmoista järkevää loppua tälle videolle, niin tämä on loppu. Koska näin mun päivät loppuu aina. Lapsi on laitettu nukkumaan. Ja pestään hampaat. Perjantai. Lyrts. En tosiaan
Kauan flossannut, en oo. Mun elämässä vasta tämän vuoden puolella alkanut perehtymään flossaamisen saloihin. Tämmöisen videon kun pistän YouTubeen, niin menetään varmaan 20 seuraajaa. Bestis jää sinne katsomaan, että oi ihanaa, minun kaveri pesee hampaita. Ai. No niin, eiköhän se nyt ollut siinä ihan hyvä. Tämä on hirveän hyvä hammasharja, mutta kun oli rahat tiukilla, niin piti ostaa tämmönen halppis. Tämä on ihan siis... Mä voisin itse asiassa... Nämä lentää nyt roskikseen. Mä oon nimittäin just, kun olen ollut kipeä, niin siinähän pitäisi aina vaihtaa hammasharja, kun on ollut kipeä. Niin nyt vaihan tämän. Tämä on tämmönen toinen tommonen paskahammasharja, mutta sitä käytetään nyt, kun ei muita ole. Mutta haluan ostaa tommosen Pepsodentin kunnon. Nyt ollaan ensimmäistä kertaa vessassa. Kai työ ootte. Minä on täällä joka päivä. Monta kertaa. Sekä tää siellä ootte niin. Ootte minun tommosessa korukopassa. Sekä yleensä. Sitten käydetään kielenkaavinto. Tämä on nyt tämän päivän loppu. Tämä oli tässä. Tämä homma. Kiitos muuten niille ihmisille, jotka nyt ovat lähiaikoina seurannut siitä, kun hammasharja eli hammastahna oli tuossa sormessa. Niin kiitos uusille seuraajille, jotka seurasivat. Toivottavasti pysytte läsnä, ettekä varmaan pelottelen teidät pois. Mutta jos nyt niin ei kävisi, niin tervetuloa tänne kanssani sekoilemaan. Nyt minä menen tekemään palapeliä. Hei hei.